Täällä taas. Reagoidaan. Tänään me reagoidaan kuule TikTokkeihin syystä, että minä ja Valtteri löydytään nykyään myös TikTokin puolelta nimimerkillä Yle Areena. Mä oon vihdoin saanut pitkästä aikaa mun elämälle jonkun tarkoituksen ja jotain sisältöä. Siis oikeesti mun yksinäinen elämäni on vihdoin löytänyt suunnan TikTokin! Ja sä vaan scrollailet niitä tälleen. Siis miten upeeta. Mä en ois niinku ikipäivänä uskonut, että meitsi on TikTokissa. Sanotko, että sä vietät enemmän aikaa tällä hetkellä TikTokissa kuin vaikka Instagramissa? Joo, joo, helposti. Vielä ihan loppuun me myös testataan jotain TikTok-haastetta itse. Ja jos et siis tosiaan vielä seuraa Yle Areenaa TikTokissa, niin seuraa nyt. Me ollaan siellä. Niin. Joo, toi mä olen nähnyt. Joo. Jes, kauppa. Mä rakastan tätä haastetta. Siis laitatko joku randomin päähän et se? Et sä tiedä tätä. En. Mä oon ihan out. Siis, siihen tulee niinku tyyppi, joka vaan laittaa sun vähän ämpäriä ja sitten omaansa. Ja sit silleen molemmat vaan hämmentyy mukamassa. Siis tajut sä, josikö niinku tsekin on tälleen, että häh? Mitä vittoa? Mä haluun tehdä ton. Mieti kuinka pahasti joku tiedät sä suomalainen kaupassa oli ja joka muutenkin yrittää välttää kaikki kontakteja, niin sillä lailla laitsi joku ämpäri, likasen ämpäri sen päähän. How can he do this to us? He's been gone 30 seconds, just calm down. Yeah, and what if he never comes back? How would you feel then? I actually wouldn't care at all. I'd just leap through an open window and start a new life for myself. Why would you even say that? Whatever, man. Look, just keep it down, okay? I'm gonna take a nap. Sä oot ihan kuin toi koira ja mä oon toi kissa. Siis nimenomaan. No, that sounds awful. Leave me alone. Sounds like a yes to me. Dude, I'm warning you, do not come over here. Come on, come on, just play with me, come on. Come on! Siis tossa oot sinä ja minä. Niin on, mä oon sen, no niin. Joo, joo. Anna olla. Anna olla. Soittelee mulle. People say my dad looks like the food critic from Ratatouille. Toi on hyvä hahmo. I don't look like this guy. Well, we're gonna be transforming you into him today. No. All right, let's get into some proper clothes. I gotta change it. All right, now let's slick the hair back. I hate this. Beautiful. Don't touch me. Time for makeup. Absolutely. Beautiful. Glasses on. We don't need the glasses. Final reveal. Ei. My gosh, do the face. Se on mun lempileffa penskana. Oi, että ihan sit. Välillä sä näet jotain ihmisiä, niinku just mä katoin jotain sarjaa, missä oli joku tyyppi. Kun jotkut ihmiset vaan näyttää sellaiset niinku piirretyistä niitä vihollisilta, tai siis just niitä pahoilta tyypeiltä, niin tai näyttää. Ylipäätään piirroshahmoilta, niin on hauska bongailla. Ja paljon on niitä ihmisiä, jotka näyttää, musta sä Wallis ja Gromit, tai semmoset vähän vahahahmot, niin tosi moni on semmonen. Jos sä olisit jostain leffasta, niin saisit tosta Ötökän elämää se muurahainen. Sulla on tietysti isot silmät ja ihan ilmetty se. What? Joo, muistatko sitä? Ötökän elämää muurahainen, niin. Kaikista maailman elokuvista. No niin, no se tuli ekana mieleen, se pitää mennä intuitioon mukaan. Sä voit seuraavaksi miettiä, että Nemoa etsimässä oli kans yksi semmonen rousku, joka vilahti yhdessä kohtauksessa takana. Sä oot se. Ai, onks rousku se täällä? Toi niin pitäis oikeesti. Mä pannan, että mä teen ton oikeesti vielä. Ihan huikee. Siis just toi, kun nyt ei kukaan muu oo kuin vaan tälleen. Ihan huikee. Mieto meidän niinku vanha ihminen raukka. Siis jotkut musajutot on sika hyviä tuolla. And my part would be I beat you with me for sweet. Put in mouth and feet to teeth. You know. So together it would be I can be your sugar when your feet are for that sweet spot. Put me in your mouth and feet and eat it to your teeth. But I can ei mitä hienoa! Me voitais tehdä toi! Niin voitais! Mut ei kyllä varmaan osattais. Puhu omasta puolestas. Mä oon just sen, sun menee hermo muuhun parin yrityksen jälkeen, kun mä oon silleen, niin. Siis mut toi oli niinku just se pointti, että jengi on oikeesti tosi taitavia. Ja tuolla pääsee niin semmoset arjen talentit.
Kyllä, ne on ne parhaimmat. Jotka ei tubessa esiinny, niin ne muut talentit pääsee tuota TikTokissa. Nostakaa niitä muita kuin meitä ainaisia, Valtteria Tellaa. Joo. Aina samat naamat. Se muuten on, mun For You-pagella on aina samat naamat. Vaikka mä seuraan niitä. Aina no, samat. No ehkä aina. Sä katot niitä samoja aina. Niin kato, kun ne no, on siinä. No sit se tarjoaa niitä sulle. No. Et sä oot... Jaha! Sä oot on viisaampi kuin ne algorytmit. Niin. Niin, totta. Tämä on niin totta. Ei. Ei oikeesti, siis tässä on mitään järkeä. Se on niin hauska, kun ollut, että sä aamuisin herännyt. Ja on sieltä ihan semmoinen niin jouluaamu. Niin. Ja se katsoo lunta sataa. Ja joo. Ihan tiedätkö semmoinen niin enemmän joulufiilis ollut kuin itse jouluna. Nimenomaan. Niin, kananmunia. Nyt. Just niin kananmunia. Joo. No. Ei! Mä pakko näyttää, hyi, tuo se on! Mitä hyi? Mutta nää on niin nerokkaita oikeesti! Niin, on. Mä ikin keksis tollasta. Hyliä. Mitä hittoo? Mä arvasin! Hyljä. H-Y-L-J-E. Hylje! Pitkällä perheen automatkalla ja lapsia pitää viihdyttää takaisin. Arvas. Mä rakastan just eniten näitä huumori-tiktokkeja. Mm. Mutta koska tykkään nauraa, olen iloinen ihminen. Mut siis, mut joskus tulee tietysti vastaan niitä teinareita, jotka oikeesti tiedät sä kyyneleet silmis itkee ja kirjoittaa, että mut on just jätetty ja petetty. Ja sit on vaan, että... Ei niinku... Mitä semmoselle voi tehdä? Niin mitä sä voit, sille tehdä? Niin. Niinku sit sä oot silleen, no voi pylly. Sit sä oot scrollaa ja niin. Sit tulee taas et, semmonen... No, Hylje! Lisää! Lisää! Tulossa. Kato eläin taas. Mä rakastan näitä. Tää on FaceTime-puhelu. Mä rakastan noita koira FaceTimea. Mä lukeen tää teksti. Oot TikTokissa, niin pystyt kärryään. Sen tarvii aina selittää sulle. Se on heittää mut ulos, kun sä oot kirjautuneena niin. Sinne. Tossa tulee toi niinku klassinen ämpärivideo, mikä on pyörinyt since August 2019. Sä oot, laita se ämpäri. Ja mä yritän saada niinku joku tulkki sulle. TikTok for dummies. Niin. Mitä niitä autikot? Yes. Mm. Voi saatana sentään, kissapaska se kenkää. Se on selvää, kissapaska on voi saatana sentään. Voi saatana sentään. Se on kissapaska, voi saatana sentään. Voi vihti, toi oli ihan kuin mun mummi. Niin. Mummi sanoo just tollasia juttuja, ihan hirveyksiä. Voitko sä tehdä sun mummista tuota TikTok-päätä? No kun aina kun mä yritän kuvaa sitä, niin se on aina vaan, et tätä viitte video! Mä oon niin innoissani tästä mun uudesta dietistä. Mä aion tehdä itselleni salaatin. Mä vaan pesen nää tomaatit tästä näin ihan nopeesti. Sit mä pilkon ne ja sit mä lisään ne siihen salaattiin. Mitä? Ei taas. Häh? Ei kuin hyvä! Mitä tää oli tehty? Sit mä en tajunnut. Sillä oli pakko olla. Voiko joku selittää kommentteihin Telmalle, mitä tossa äsken tapahtui? Mä just keskityin sit noihin tomaatteihin, niin mä unohdin mitä siinä oli ennen. Ensin siinä oli salaatti ja tomaatti, joo. Se menee peseen tomaatti ja tulee takaisin jokin hampurilainen. Ja kun se on laittava siihen tomaatteja, siinä onkin olut kädessä. Aa, missä siihen kokonaan? Siis se pitää taikuutta olla. Sä monesti sanot, että asiat on helmiä sijoille, mutta TikTok on helmiä sijoille. Oikeesti. Ei! Oh, ei mitään, eikö se huomaa? Mitä hitto, eikö se haista sitä? Eikö se siis... Tuo on kyllä omistautunutta niinku, työntekoa toi. Kelaanko sulla aika, että sun tukka palaa?
Mä olisin silleen, Valtteri, menkää katsomaan areenavideoita. En välitä mistään. Mä olisin show must go on. Show must go on. Tääkin on aina mun porjuussa tää tyyppi. Tämä osasi jo. Okei, mun tuomio on, että sä vietät liikaa aikaa. Mä oon lähettänyt ton videon sulle, eikö sä muista tuota? Mulla on aivan valtava penisiliinikammo, koska sitä käytetään vakavien bakteeriinfektioiden hoitoon ja mä en halua sellaista. Paras asia pitkän päivän jälkeen on vaan panna jalat pöydälle ja pelata Minecraftia. En ole varmaan 2 viikkoa saanut ja nyt tekisi kyllä ihan hirveesti mieli pilli mehua, koska siis kun on semmonen kylmä trippi suoraan jääkaapista, siis oi vitsi. Voi kunpa pääsis taas upottaa koko naaman tohon sun valtavaan persilja viljelmään, koska sieltä tulee jotenkin niin hirmu maanläheinen olo. Illalla ajattelin kyllä niin alta riman mennään nyt. Uutisia, koska he's a funny guy. He's the funny guy. Pillimehu! Ja kädessä valtava kultakello. COVID-19 is killing me and I must confess I hate quarantine. I miss my friends, I'm losing my mind. Give me a sign. When the hell can I go outside? Mitä hittoo, kuin hyvä ääni. Kiitti. Kyllä mäkin tekisin tuolla tollasi yeah! TikTokkeja, jos mä vaan osaisin. Se harjoittelu tekee mestari. Niin. Velvoa! Telma! Siinä! Riittää! Ouch! Mitä se teki? Siis et se oli silleen, no niin, että nyt se on valmis, niinkö? Et ei tarvi enää peruuttaa. Mutta kun mä keskityin nyt siihen, kun se kuulosti ihan kuin se olisi huutanut Teo. Sä oot niin näyttelijän perikuva kuin voi olla. Liittyykö toikin tuntematon ihmisen TikTok jotenkin Teon maan, eli minuun? Kyllä mä itteensä täynnä. Joo. Mistä verta? Se oli hauska. Tai kun rilluttiin. Toi oli tarpeeksi taikuutta mulle. What? Mitä tästä? Ei jästä, tästä oli loppuhuipennus. What do you have the baby hands on? The orc is on my finger, so I didn't get any germs. I'm a real hands. Siinä ne oli. Siis kyllä, kyllä TikTok vaan saa hymyhuulille. Kyllä, vaikka olisi kuinka vaikea aika, niin TikTok saa iloisen mielen. Mut hei, nyt me sanottiin, että me vielä loppuun kokeillaan tällaista TikTok-haastetta, niin lähdetään kokeilemaan. Meillä ei ole siis mitään hajua, mikä tää on, joten katsellaan. So we saw a video that said that women can do this because they have a lower center of gravity and that men can't. We're gonna test it out. Tätä mä oon halunnut testata. So you're gonna put a foot against the molding and the other foot directly behind. And then again, yks, and then you line your kaks feet up. Put your head against the molding of the wall, and then bring the chair underneath you. Make sure you're low enough, and then pull the chair to your chest and stand up. Now Gavin is bigger than Hannah, so he should be able to do this. So foot against the molding, and then behind, yks, and then kaks together. Then put your head against the wall, chair, nine, pull it to your chest, and stand up. Ei se pääse. Häh? En mä oo tätä nähny. Miksei? Siis tossa sanottiin, että naisella, että se, tai sit jotain puhuttiin tosta painovoimasta. Häh? Ei voi olla. No, sehän nähdään. Mä en siis usko tähän hetkeenkään. Mä oon ihan varma, että pystyn tähän. No niin, no, sehän nähdään kohta. Noin. Näin. Yks. Ja toinen. Ja sitten. Haara. Haara-asento. Sitten pää. Noin. Sit mä nostan tän rinnalle. Ja sit paikallis. Tataa! Onnistuu!
Ei mitään ongelmaa. Tää kiinnostaa nytkin. Nyt ollaan tieteen äärellä. Ei tää... Mä sanokaa mun sanoneen, että ei tässä mitään käy. Noin. Noin. Joo, en pääse tästä mihinkään enää, että muuta kuin alaspäin. Näin pääsen vaan enää, että... Miksi minä törrästä sun kumoon? Mä voin uskoa todeksi, että mä käytin aikaani tähän. Se oliks toi vitsi toi? Et niinku, oliks toi huijattiiks meitä? Et se ei päässy. Oliko tämä niinku semmoinen tyhmyystesti? Oli. Oliko? Oliko. Oikeesti. Mä en jaksa. Okei. Okay. Mä siis edelleen ihmettelen, että onko siis tosiaan niin, että jos mä nyt otan tähän joku lihaskimpaleen, että se ei pääse. Ei silleen, että sä et ois. Mut siis silleen, että onko tässä mukaan jotain eroa vai oliko tämä nyt ihan oikeesti tyhmyystesti? Sä et tän isompia muskeleita löydä keltään. No ei jäädä tähän makaamaan, vaan mennään seuraavaan haasteeseen. No kokeilepa tämmöstä, että kun teit tähän näin, että... Mitäs nyt sanot? Pystytkö tälleen lipattamaan näitä siipiä? Oikein. Amy! What's up? I got you a new gift. What's shoes. That? I know how much you love shoes. I got you shoes. These are shoes. Those are not shoes. Yes, they're shoes. Those are balloons! We're gonna make the balloons into shoes. It's a cool trick. I'll show you. Now blow up that balloon. Blow it up. Blow it up. These aren't shoes. How do you think they're gonna turn into shoes? And place it on top of the balloons now. Try to find the center. Oh, shoot. Try to find the center. The idea is very simple. On the count of three, I'm gonna let go of the balloons. See, it's all I'm gonna be. Firmly. It's a bastard. I'm gonna pop it though. No, it's not gonna pop. Okay. Press. Yes, I think we got it. Bam! Oh! Ei! Vitsi mikä juttu, okei. Okay. Jes, miten hienoa. Okay, sä saat puhaltaa ne. Joo, mutta ei tarvitse solmia. Ei tarvii. Sä oot raukka taas joutunut paljon ja aloit olemaan tänne, niin nyt tehdään sulle uudet kengät. Kiitti. Kyllä ihan tuhkimoolo tässä. Sain vaan kun mä en muistanut noita tätä varpaita lakata. Se vähän harmittaa, mut uudet kengät on aina kivat. Tää oli kyllä tämä raskas. Varsinkin on tällaisella orjatyöllä toteutettu. Uudet kengät. Noni. Katsotaan. Mitä tää on jännää? Tää on tyyni. Tästä olisin saanut kenkiä. Siinä. Varmasti on näin. Ota mä haen uudet. Eskä laske koko painolla niitä jalkaa. Ilmapallon. Mä jotenkin mä aliarvioin oman painon siis. On nääkin ihan kivat. Mä olisin halunnut vielä eri väriset, mutta... Pakko tyytyä nyt sitten tohon. Oranssi ei oo mun väri. Mulla on täällä vielä. Ja kuukauden päästä. Apua! Okei, nyt mä ihan tosissaan pidän itteni. Kannattelen. Kehyesti. Mua pidän! Oli se sun karheet kantapäät. Kantapäät on ne kynsät vai mitkä känsät? Mä en jaksa enää pitää näitä. Okei. No niin, M, Y, T, nyt. Paina niihin. Mä painan! Tää melkein. Nyt mä oon oikeesti tää tuhkimassa se paha sisäpuoli. Niin mä oon pahu! Sä et oo nyt tuhkimo. Sä et oo se valittu. Lopputulemaan, että mä en oo se valittu. Sä oot kuninka valittu. Niin jatkan matkaa sitten seuraavaan naivattoman naisen luo. No kokeile. Pystyy nostamaan toi jalka, toimii se. Mitä? Niin. Sitä daiju juttu. Oho. Tämäkin. Joo, kyllä. Mulla on tietysti semmonen olo kuin joku sodan jälkeen. Että se ihan semmonen niinku
Mistä? Tuosta suorittamisesta. Tuosta kun tiedät, se hirveä niin kun tahto onnistuu ja sitten ei onnistunut. Mutta tässä se on. No, jos sä olisit raspannut sun kantapäät, niin tää olisi voinut mennä toisin tää tarina. Voisin lähteä täältä kengät jalassa kotio. Nyt lähden ilman kenkiä. Läps, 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 läps. Ei, mutta tota, kuten huomaa, niin TikTok saa ihmiset aivan järkevien asioiden äärelle. Juu. Kyllä, että jos on ajasta, on tekemisen puutetta, niin menkää TikTokkiin ja sieltä saa vaikka niinku mitä inspiraatiota tehdä. Kaikkea tällaista, mitä nyt tänään tehtiin. Ei voi siis tarpeeksi painottaa, että mene jo TikTokkiin, seuraa meitä siellä @yleareena. Ja siellä on kaikki, siellä on UP-soundia, Duo-soundia, kaikkea maan ja taivaan väliltä. Ja lisäksi voitte myös heittää sinne kommenttia ja toivoa, että mitä te haluaisitte, että me tehtäisiin siellä enemmän, niin me sitten yritetään toteuttaa. Hei! Ta-ta! Ta-ta!